Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas käntillä jotain isoa kalaa olemme hakemassa. vedetään. Herran Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä Kato, mikä tarvi. siika. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Ota siika pois. Noniin. Tuet Ei jumalauta! Jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Siika! Kato, Ei jumalauta! mulla on vaan murmuskakko sormessa saatana ja syvä. 2 kilon siika! 2 kilon siika! Jumalauta mikä mötkö! Ja vittu tämä... Tulkaa kahtoo! Toh! Ei vittu! Well, I was out on a drive, on a bit of a trip, looking for thrills to get me some kicks. Now I want